Kaupunkilaispulu ja Pullalokki tapaavat räkättirastaan ja oravan. Kaupunkilaispululla on lempipaikka. Salainen piilopaikka, jossa se on kaikilta piilossa ja josta se samalla näkee kaiken. Kaupungissa asumisen parhaita puolia on kaikki lukemattomat piilopaikat. Kaupunkilaispulun kaverikin on löytänyt itselleen paikan. Semmoisen salaisen parvekkeen. Kukkalaatikossa sillä on pieni poikanen ja muna. Pulut eivät ole mitään varsinaisia pesänrakentajia, vaan viihtyvät siellä, missä parhaakseen katsovat. Ja kukkalaatikko onkin pesänä sekä käytännöllinen että viihtyisä. Pullalokilla on poikaset talon katolla. Poikaset mankuvat ruokaa. Ne saivat nakkisämpylän ja madon ihan äskettäin, mutta ovat silti vielä nälkäisiä. Kuka tietää, ehkäpä Pullalokki uneksii olevansa räkättirastas. Räkättirastas on varsinainen matoekspertti. Se kuulee matojen ääntelynkin. Oravakin on ekspertti. Se löytää ruokaa puista, lintulaudoilta ja kahviloista. Joo, se istuu jatkuvasti mutustelemassa jotain. Pähkinöitä, leipää tai miksei vaikkapa pientä kakun palaa. Mitähän Lokinpoikaset tuumivat oravista? Ehkäpä ei mitään. Ehkä ne miettivät vain ruokaa. Ja jahas, siinä sai naapurin ipana jotain hyvää, eikä me. Vaikka talon katolla onkin rauhallista ja hyvä olla, niin joskus se saattaa tuntua jotenkin vaaralliselta. Sitä on vaikea selittää, mutta niin se vain on. Silloin lokkiemo ampaisee ilmaan raketin lailla ja puolustaa muiden lokkien kanssa poikasiaan. Kun vaara on ohi, sitä voi keskittyä vaikkapa puhdistautumiseen. Ja kenenpä tarvitsisi pelätä, kun saa asua näin hienolla katolla äitien ja isien pitäessä vaarat loitolla. Suomenkielinen toteutus Tuomas Ojala, Tobias Tervinger, Kalle Nilsson ja Judith Frenkel.